Päiväni maanrakennusalalla. Mä pääsin työmaalla ajamaan 3 erikokoista maansiirtokonetta. Toinen toistaan isompia. Ja näin siinä kävi. Tämähän kääntyy tosi pienessä tilassa. Mitä? Kato! Näettekö se kamerassa hyvältä? No, miltäs maanrakentaminen maistuu? Varsinkin tämän koneen osalta niin tää yllätti, miten näppärä tää on. Joo. Ja miten hiljainen tää on. Kyllä, tää sähkökone nää rupeaa yleistymään alalla. Nyt voi sanoa, että tämän ison koneen kyydissä ja varsinkin ohjaksessa, niin joo, tässä on tunnelma ihan eri tavalla. Lakko, mitä sä teet? Ei ollut tarkoitus! Ei oo totta oikeesti, meikä lapsuuden vanha mökki. Ei perse! Lakko! Eikö ylöspäin se kauha, herranen aika! Tätä ja kaikkea muuta uudessa YouTube-videossa.